Jääsken pitäjän historia ulottuu aina 1100-luvulle saakka. Tuolloin Laatokan ja Vuoksen vesistöjen kautta tuli uudisasukkaita Venäjältä Jääsken kirkonkylään. Tulijoista osa oli Tverin karjalaisia, osa muualta silloista Venäjää. Seuraavalla vuosisadalla Viipuriin ja Jääsken alueelle tuli suomalaisia ja ruotsalaisia, jotka toivat mukanaan roomalaiskatolisen uskon. Ensimmäiset roomalaiskatoliset kirkot rakennettiin Viipuriin ja Jääsken Enson kylään Vuoksen vesistön varteen. Jääsken kunta sijaitsi aiemmin Etelä-Karjalan ja Karjalan kannaksen välimaastossa, Vuoksen molemmin puolin. Pääosa Jääsken kunnasta jäi jatkosodan jälkeen nykyisen rajan taakse Neuvostoliittoon. Jäljelle jäänyt pieni osa Jääskestä liitettiin vuonna 1948 Imatraan, Ruokolahdelle ja Joutsenoon. Jääsken naapurikuntia oli aiemmin Nuijamaa, Joutseno, Ruokolahti, Rautjärvi, Kirvu, Andrea ja Viipurin maalaiskunta. Jääsken nimi mainitaan ensimmäisen kerran asiakirjoissa vuonna 1323. Se oli Pähkinäsaaren rauhan asiakirja. Jääskestä muodostui ennen vuotta 1415 roomalaiskatolinen kirkkopitäjä, johon kuuluvat Ruokolahden, Rautjärven, Kirvun, Andrean ja Vuoksenrannan alueet. Tuolloin suurpitäjän asukasluku oli noin 9000 henkeä. Pitäjästä erotettiin myöhemmin Ruokolahti ja Rautjärvi vuonna 1572, Kirvu vuoteen 1611 mennessä ja Andrean pitäjä vuonna 1724. Jääsken kirkon suojelupyhimys oli Pyhää Pietari, ja 1700-luvun lopulla käytettiin seurakunnasta nimeä Saint Peters. Jääsken nimi lienee tullut sukunimestä Jääski, Jääsköi tai Jäske. Myös eräs tarina kertoo, että Tverin Karjalan kylästä nimeltä Jäske tuli asukkaita Jääsken ja he nimesivät Jääsken kylän entisen kotikylänsä nimen mukaan. Jääsken pinta-ala oli ennen sotia 424 kilometriä. Asukkaita siellä oli vuonna 1939 yhteensä 20 879 henkeä. Jääsken kunnassa oli yli 50 kylää ja niistä suurimpia kyliä Jääsken kirkonkylän lisäksi olivat Enson taajama, Ahvola, Järvenkylä, Kuurmanpohja, Kyyrölä, Lottola, Seppälä ja Suikkala. Tunnetuin Jääsken kylistä oli Enson kauppala, joka on nykyään vireä teollisuuspaikkakunta, tosin uudella nimellä. Jääsken pitäjän asukkaat saivat ennen teollistumista toimeentulonsa pääosin maa- ja metsätaloudesta. Mutta 1900-luvun alkupuoliskolla alkoi pitäjän voimakas teollistumisvaihe. Ensoon perustettiin vuonna 1887 puuhioma ja sen jälkeen 1920-luvulle tultaessa Enson sulfiittiselluloosatehdas. Samaan aikaan rakennettiin muita puunjalostustehtaita, jotka työllistivät tuhansia jääskeläisiä. Enso Kutseet laajensi toimintaansa 1930-luvulla ja Ensoon saatiin tuolloin useita teollisuuslaitoksia ja myös Enson uusi pääkonttori. Kuitu Oy rakensi 1920-1930-luvulla keinosilkkiä
kalkkia ja kuitutuotteita valmistavat tehtaansa Järvenkylään. Se sijaitsi vajaan 10 kilometrin päässä Ensosta Jääsken kirkonkylän suuntaan. Kuitu Oy:n tehtaat työllistivät satoja Jääsken asukkaita aina talvisotaan saakka. Jääsken kunnassa oli 3 suurta koskea, Vallinkoski, Rouhialankoski ja Ensonkoski. Rouhialaan ja Ensoon rakennettiin vesivoimalaitokset ja ne valmistuivat juuri ennen talvisotaa. Voimalaitosten tuottama sähkö käytettiin pääasiassa Jääsken kunnan monissa tehtaissa ja kylissä. Nämä voimalaitokset ovat edelleen käytössä. Järvenpäästä maantie jatkui kohti kirkonkylää. Aseman läheisyyteen valmistui kesällä 1938 OTK:n osuuskaupan 5-kerroksinen keskusvarasto- ja konttorirakennus sekä ruisjauhomylly. Keskusvarastoon rakennettiin samaan aikaan oma pistorautatie tavarankuljetuksia varten. Nykyään OTK:n rakennukset ovat purkukuntoisina maantien varrella. Vanha OTK-myllyrakennus sijaitsi lähellä kirkonkylää rautatien varrella. Sen OTK osti vuonna 1923. Jääskessä oli useita kartanoita. Yksi niistä oli Aholan kartano Ensosta pohjoiseen ja toinen kartano kirkonkylässä. Sen nimi oli Kostialan kartano. Kostialan kartano siirtyi jossakin vaiheessa Ensokutsijat Oy:lle ja myöhemmin Jääsken kunnalle. Sen päärakennus lienee vielä vanhan maantien varrella. Jääsken kirkonkylä on vanha asuinpaikka, jossa asukkaita oli jo 1300-luvulla. Kirkonkylästä löytyvät kirkot, kaupat, pankit, kunnalliset palvelut, kunnantalo, kunnalliskoti, lastenkoti, lääkärien talo, kulkutautisairaala, apteekit oli Ensossa ja kirkonkylässä. Jääsken suojeluskuntatalo valmistui kesällä 1939 ja se ehti olla suojeluskunnan käytössä vain hetken aikaa. Vielä nykyään löytyy useita kunnallisia rakennuksia Jääsken kirkonkylästä. Rautatieasemia oli kirkonkylässä ja Ensossa. Jääskessä oli Jääsken säästöpankki, joka sai uudet toimitilat Ensoon vievän maantien varrelta kesällä 1938. Kyseinen pankkitalo on vielä edellisen käyntini aikaan vielä hyväkuntoisena maantien varrella. Lisäksi kunnassa oli oma osuuskassa, useissa kylissä eri kylien omia osuuskassoja. Kauppaliikettä oli eniten kirkonkylässä ja Ensos-alueella. Nykyään Jääskestä löytyy vielä useita Suomen aikaisia kauppaliikkeitä ja niistä osa on vielä kauppana tai asuinkäytössä. Kunta oli jaettu vuonna 1939 18 koulupiirin. Ensimmäinen koulu aloitti toimintansa kirkonkylällä syksyllä 1872. Ja uusimmat koulut rakennettiin juuri ennen talvisotaa Ensoon. Se valmistui vuonna 1928. Ja syksyllä 1938 valmistui koulut kirkonkylällä ja Teppanalan kylään. Ensoon rakennettiin vuonna 1939 ammattikoulu, josta valmistuneet olisivat saaneet töitä Enson tehtailla. Ammattikoulun aloittaminen jäi kuitenkin kesken talvisodan vuoksi. Jääsken seurakunnan kirkot rakennettiin pääasiassa Vuoksen vesistön varsille.
Perimätietojen mukaan ensimmäinen kirkko Jääskeen valmistui jo 1300-luvun alussa heti Viipurin ensimmäisen kirkon valmistumisen jälkeen. Ensimmäisen kirkon paikka oli Haikolassa Ensosta noin kilometri Järvenkylän suuntaan. Seuraavat kaksi kirkkoa rakennettiin Jääskeen kirkon kylään Vuoksen rantaan. Kirkot kuuluvat tuohon aikaan katoliseen kirkkoon ja kirkko nimesi Jääskeen kirkon suojelupyhimykseksi apostoli Pietarin. Samalla seurakuntaa kutsuttiin Pyhän Pietarin seurakunnaksi. Seurakunnan neljäs kirkko valmistui vuonna 1693 noin 2 kilometriä viimeisestä kirkosta ylävirtaan Vuoksen länsirannalle silloisen Ruotsin puolelle. Kirkko vihittiin katoliseen käyttöön vuonna 1694. Jääskeen seurakunnan seuraava kirkko rakennettiin Andrean kylään 1700-luvun alussa, koska Jääskeen kirkon kylään oli jäänyt kirkko silloisen Venäjän puolelle rajaa. Kirkko valmistui 13. helmikuuta 1726 ja se nimettiin Pyhän Andreaksen kirkoksi. Jääskeen viimeisin ja viides kirkko oli myös pyhitetty apostoli Pietarille. Se valmistui vuonna 1844 kirkkorantaan. Kirkko ehti palvella seurakuntalaisia 100 vuotta. Se tuhoutui jatkosodan alussa. Kirkon vierellä oli sankarihautausmaa, jonne pystytettiin kesällä 1919 vapaussodassa menehtyneiden valkoisten muistoksi sankaripatsas. Myöhemmin sankarihautausmaalle haudattiin 80 jatkosodissa menehtynyttä Jääskeen sankarivainajaa. Talvi- ja jatkosodan aikana Jääskeen alueella taisteltiin pääasiassa vain heinäkuussa 1941. Tämän vuoksi Jääskeen kunnasta ja Ensosta löytyy nykyään satoja suomalaisrakennuksia ja osa niistä on vielä asuin- tai teollisuuskäytössä.